Graniittirakennus Kallio on kansainvälisesti suomalainen insinöörirakentaja. Insinöörirakentaminen on kaikkea sitä, mihin me rakennetussa ympäristössä törmäämme. Katuja, siltoja, laivalaitureita, linja-autoterminaaleja, junan raiteita, eli kaikkea mitä me joka päivä tarvitsemme. Me tehdään täällä kotimaassa yhteistyötä kansainvälisten konsernien kanssa ja samalla haluamme mennä myöskin Suomen rajojen ulkopuolelle suomalaisena rakentajana. Vantaan konttorista käsin me johdetaan kaikkia Suomen toimintoja. Pohjois-Ruotsin osalta meillä on konttori Luulajassa. Eestin ja muun Baltian osalta meidän konttori sijaitsee Tartussa. Me kaikki nykyiset omistajat uskottiin itseemme silloin, kun me 4 vuotta sitten aloitettiin. Nyt tämän 4 vuoden aikana niin me ollaan liikevaihto kasvatettu 30-kertaiseksi, eli tänä vuonna saavutetaan noin 180 miljoonan euron liikevaihto koko konsernissa ja toisaalta meidän kasvu on ollut koko ajan kannattavaa. Hyvä kannattavuus tuo tullessaan myös hyvän laadun. Me onnistutaan tekemään kaikki yhdellä kertaa valmiiksi. Nykyään Graniittirakennus Kalliossa ja sen sisaryhtiöissä on yhteensä 250 työntekijää. Sen lisäksi meidän yhteistyökumppanit työllistävät yli 10-kertaisen määrän ihmisiä meidän projekteissa. Meidän menestys on perustunut hyviin asiakkuuksiin. Meidän tärkeimmät asiakkaat on Suomessa Liikennevirasto ja kaupungit ja kunnat. Ruotsissa meidän suurin asiakasryhmä on teollisuus. Meillä on 27 omistajaa, eli melkein joka projektilla on omistaja mukana tekemässä töitä. Meidän yhtiössä omistajuudella on kasvanut. Bafo Oy on suomalainen rakennusvientiä harrastava projektivientiyhtiö, joka on perustettu vuonna 1995. Toimintamme lähes 20 viime vuoden aikana on painottunut pääosin Venäjän markkinoille, mutta myös entisen Neuvostoliiton alueen maihin, kuten Valko-Venäjä, Ukraina, Turkmenistan ja Kazakstan. Tänä päivänä toimimme myös Vietnamissa. Meille tärkein arvo toimiessamme on luoda asiakkaan kanssa asiakaslähtöinen yhteistyö ja luoda tätä kautta asiakkaalle kustannussäästöjä ja sitä kautta myös tietenkin meille. Meihin voitte luottaa, olemmehan me osaajia. Tekninen osaaminen perustuu henkilökuntamme korkeaan ammattitaitoon suunnittelussa, laiteasennusprojekteissa ja talonrakennuksen ja betonirakentamisen vaativissa kohteissa. Kotimaassa tänä päivänä rakennamme premium-tasoisia pientalojen ryhmärakennuskohteita. Teemme myös laadukkaita vapaa-ajan asuntokohteita. Toisaalta urakoimme myös vesilaitosten ja uimahallien laiteasennusjärjestelmiä. Tätä toimintaa harjoitamme tytäryhtiömme Dosvil Oyn kautta. Asiakkaina meillä on prosessiteollisuutta, kaupungit ja kunnat sekä tänä päivänä myös Finnair. Venäjään liittyen voimme todeta, että meillä on erityisen osaavaa ja pätevää henkilökuntaa hoitamaan Venäjän projekteja. Tätä osaamista olemme kartuttaneet jo lähes 20 vuoden ajalta, 80-luvulta lähtien. Tuskin millään muulla suomalaisella rakennusliikkeellä on näin kokenutta ja osaavaa henkilökuntaa toteuttamaan venäläisten kanssa yhteistyössä rakennusprojekteja. Tarvittaessa olemme valmiit toimimaan projekteissa venäläisen kumppanin kanssa vain venäjän kielellä. Уверен, что у нашего коллектива достаточно опыта предыдущих работ. Здравствуйте, я Seppo Rämö, генеральный директор компании Pohjatekniikka. Pohjatekniikka является частной проектной компанией, которая основалась уже 45 лет назад. Наш главное направление – деятельность геологические изыскания, геодезия, геотехнические проектирование скальной пород и услуги при надзор проектов. И один важный век у нас деятельность экологические проектирования. Здравствуйте, меня зовут Наталья Торбахова, я инженер-эколог компании Pohjatechniikka.
Основным направлением деятельности по экологии нашей компании является разработка проекта мероприятий по охране окружающей среды в составе проектов строительства. Наиболее значимым нашим проектом является разработка экологической части проекта торгового комплекса «Стокман» в Санкт-Петербурге. Также мы принимали участие в разработке экологических частей проекта для жилых комплексов «Коломяги» в Санкт-Петербурге и Папула в Выборге.